Nyppy täys 6. Lyhyt vasen täys. Ja lyhyt oikee täys. 110. Oikee eri plussa. 2. Vasen helppo. 5. Lyhyt vasen helppo yli ja oikee helppo pitkä röyky. Pitkä nyppy 2. Pitkä nyppy 2. Vasen K. 3. Lyhyt oikee täys. Jatkuu oikee eri plussa kivi lopussa. 3. Vasen K. 4. Huomio vasen nopee, tosi pahat röykyt jätössä. Oikee nopee. Ja röykyt 100. Kiviä. 100 on sitten jo. Joo, kiviä 151 kiviä koko matkan. Lyhyt vasen helppo sumppu ja lyhyt oikee täys. 3. Nyppy oikee helppo. 5. Vasen helppo yli. Aukee. 6. Pikkunyppy oikee eri plussa. Älä 2. Nyppy 3 vasen eri. 4. Oikee täys 7. Nyppy 1 oikee K. Nyppy 1 oikee K. 3. Lyhyt oikee täys kiviä 3. Vasen täys miinus piru pitkä huono 5. Lyhyt oikee helppo. Älä rytky sisällä 3. Lyhyt vasen täys älä 5. Lyhyt oikee 3 vasen eri pitkä. 2. Nyppy oikee eri plussa älä. 2. Vasen K. 3. Lyhyt oikee eri plus sumppu. 61. Nyppy oikee K murua. Ja lyhyt vasen täys miinus 3. Vasen K. Ja oikee helppo röykkyjä. Röykkyjä 5. Huomio vasen K murua. 4. Lyhyt oikee ja vasen eri. 2. Lyhyt oikee täys miinus. 5. Vasen eri pitkä. Reikä keskellä. 2. Lyhyt oikee. Ja nyppy täys 4. Oikee nopea älä. 8. Kiviä suoralla. Vasen helppo murua. 6. Vasen helppo oikealta. 5. Oikee eri. Ja vasen eri pitkä älä. 7. Pidä vasemmalla. Oikee eri. Plussa 2. Nyppy 1 oikee K. Ja vasen K rytky. 2. Oikee nopee paha älä. Paha. 6. Vasen helppo murua lopussa yli. 8. Huono loppu. Vasen K. 5. Risteys oikee nopee. 5. Oikee eri älä. Ja vasen eri plussa reikä. 6. Lyhyt vasen täys usko. 8. Vasen 4. Oikee helppo kirraa eriksi. Ja vasen eri rytkyt. Eriksi. Ja vasen eri rytkyt. 3. Oikee eri plussa älä. 5. Vasen täys usko. 251. Lyhyt oikee ahne 2. Vasen eri plussa. Pitkä usko. 130. Lyhyt vasen 2 oikee K. Toistan. Lyhyt vasen 2 oikee K. 4. Vasen helppo. 6. Nyppy 1 oikee eri älä. Toistan. Nyppy 1 oikee eri älä.
3, lyhyt vasen 2, oikein helppo. Murua ja lyhyt vasen täys. Ahne, 100. Vasen täys, pitkä usko, 81. Nyppy oikea laita, 1. Vasen K. Toista, nyppy oikea laita, 1. Vasen K. 3. Lyhyt oikea täys, yli, hämää. 4. Nyppy vasen laita täys, 100, sillan alle. Huomio vasen K ja oikea K. Täällä. Sillan alle. 6. Oikea täys, usko 4. Nyppy täys, usko 500. 500. Risteys, vasen nopee. Ton säiliöpytyn taakse. 7. Vasen helppo, usko 3. Oikee K 2. Reikiä. Oikee nopee. 5. Pikkunyppy täys, usko 170. Risteys, oikee nopee. Ja lyhyt vasen täys. 3. Oikee helppo, kirraa vähän. 4. Lyhyt vasen täys. 5. Huomio. Nyppy oikein nopee, pidä 2. Vasen hidas taakse. 5. Lyhyt oikee täys. 180. Pikkureikä. 8. Risteys vasen hidas. 5. Joo. 6. Lyhyt vasen täys. 3. Lyhyt oikee täys. 5. Vasen eri plussa. 120 röyhkyjä suoralla. Oikee 1, oikee nopea kiviä. 3. Nyppy täys 6. Oikee täys miinus, aja vasemmalta. 5. Vasen täys. Usko 9. Lyhyt oikee helppo, röykky. 3. Lyhyt vasen täys. 7. Vasen eri plussa. 9. Lyhyt oikee täys. Usko 8. Oikee helppo ahne. 2. Vasen K pitkä. K pitkä. 5. Reikiä suoralla. Oikee helppo lätäkkö. Aja vasemmalla. 201. 201. Lyhyt vasen täys miinus 101. Lyhyt vasen eri plussa röykyt ja lätäkkö. 6. Oikee täys pitkä. 3. Se on siinä. Vasen helppo yli. Kiviä 7. Lyhyt oikee täys miinus. 5. Röykky maali. 5. Lyhyt vasen täys miinus. Ja vasen helppo. Peilillä. Joo. No teki kiva pätkä, musta. Joo. Thank you. Thank you.